Koira, hiljaa siinä. Okko autolla. Ota konjaki. Kuka tulee? Niki, kuka tulee? Niki, kuka tulee? Kuka tulee, Niki? Niki! Kalle oli tavallinen metsuri, kunnes eräänä päivänä hän huomasi, kuinka oravat ja muunkin metsän eläimet sytyttivät hänen pikkukallensa tuleen. Kalle viihtyi töistä entistä paremmin, koska joka kerta hän tunsi palavaa intohimoa eläimen osuttua hänen kohdalleen. Kalle, joka oli ollut tavallinen naista rakastava suomalainen mies, ja josta oli tullut tavallinen eläimiä rakastava mies. Kalle oli tullut kaapissa. Perkele! Kalle meni päälle taikka alle, se tuntuu paremmalle, kun sylissä on iso nalle. Kalle, se tykkää oravista, mistä lampaista ja kaikista eläimistä rakkaista. Kalle otti lopputilin, sitten veti esim. Pilin.